Hyvää sunnuntai-yötä, hyvät katselijat ja kuulijat. Aiheena Firefoxin selainlaajennus. Ja tarkemmin YouTube-videon tallentaminen Firefox-selaimella. Firefox-selaimella on työkalu, jolla voi tallentaa YouTuben videon koneen kiintolevylle. Ja se löytyy vaikka kirjoittamalla tuonne Googlen kenttään, että Firefox selainlaajennus ja sitten YouTube siihen perään, niin siitä se sitten varmaan jo löytyy. Ja jos katselet useasti YouTubea ja sinulla on Firefox-selain, niin se selain voi aika ajoin tarjota sinulle sitä selaimen laajennusta. Siitä ei ole mitään haittaa eikä hidasta koneen työskentelyä. Ja silloin, kun se on asennettu, niin videokuvan oikean alakulman alapuolelle tulee sininen teksti lataa video. Ja se on sitä vaan sitten hiirellä klikkaa, jos sen haluaa tallentaa. Ja nyt tämä seuraava ohje koskee Macin laitteita, eli Applea. Applessa se menee näin, että se menee tuonne lataus yläkulmaan ja siellä on semmoinen nuoli, johon ne ladattavat videot menevät. Ja sitten kun sitä sitten klikkaa, ja niin silloin se kysyy, että millä ohjelmalla se avataan. Se voidaan avata Apple-laitteessa QuickTime-playerillä ja sitten se voidaan avata VLC-soittimella, joka on ilmainen ohjelma, joka voidaan imuroida netistä. Linux-koneilla tämä VL-soitin saattaa kuulua vakiovarusteisiin, koska se on Linuxin tai avoimen lähdekoodin ohjelma ja se voidaan ladata myös Windows-koneisiin tämä VLC-soitin. Ja minun Applessani se on toiminut erittäin hyvin. Se osaa avata erityyppiset formaatit, mitä aina ei se oletussoitin ymmärrä avata. Mutta tämä ohje, mitä nyt puhuu, niin koskee pääosin kaikkia tietokoneita, mutta en mene tarkkaan nyt sanomaan, miten tämä toimii Windowsissa, että pitääkö siinä sitten olla, ilmeisesti siinä pitää sitten olla toisena selaimena, jolla ei sitä ole, niin Firefox-selain ja Google-selaimesta, eli Google Chromesta, en mene sanomaan mitään, koska en tunne sitä, onko siinä sellaista työkalua, mikä voi ladata tämän YouTube-videon kiintolevylle. Parasta, etten puhu siitä mitään, etten anna vääriä neuvoja, mutta näin se menee.